Noin. No, niin näytän teille. Niitä pitää kaulakorulla. Yhden toisenlaisen kaulakorun. Mä nyt. Täällä oli sellaisista muonapulloista. Niissä on sellaisia korkin alla sellainen linkujuttu. Tällainen. Mä oon jo leikannut nää valmiiksi, ne oikeastaan pitäisi leikata. Sinitarraa. Ja sokset. Siis ekana pitää leikata tällainen. Kuten siis kuuluisi olla oikeasti näin. Niin. Tätä leikata. Tästä näin. Mä oon leikannut sen jo. Niin. Sitten pitää ottaa sinitarraa. Tän verran. Ja sit se pitää kiristää vähän pienemmäksi. Ja sit sinitarraa tähän näin. Tällainen. Näin. Niin näin. Ja näyttää kokonaisuudessaan tältä. Tää on tosi hieno. Olen tehnyt jo valkoisena ja mustan Pepsi-pullosta ja Jaffa-pullosta. Ja tää on jostain mehotiivistä pullosta. Joo, kiitos kun katsoit.